Tervetuloa Suomen Pankin euro- ja talousjulkaisun tiedotustilaisuuteen. Tämä tilaisuus lähetetään verkkolähetyksenä. Minun nimeni on Jenni Hellström ja kerron kohta vähän tämän tilaisuuden kulusta ja siitä, miten kysymyksiä mahdollista esittää tämän tilaisuuden lopussa toimittajilla. Suomen Pankki on tänään julkaissut koronakriisin talousvaikutuksista ja mahdollisista talouspolitiikan toimista artikkeleita. Ne löytyvät verkkosivuilta eurojatalous.fi. Pääjohtaja Olli Rehn käy läpi aluksi kansainvälisen talouden tilannetta ja EKP:n viimeaikaisia rahapolitiikan toimia, pohjauten myöskin kansainvälisen valuuttarahaston viime viikolla olleeseen kevätkokoukseen, johon Olli Rehn osallistui. Sen jälkeen Suomen Pankin johtokunnan neuvonantaja Lauri Kajanoja käy läpi Suomen talouden tätä vaikeaa tilannetta koronakriisissä. Lopuksi teillä on mahdollista esittää kysymyksiä pääjohtajalle ja Lauri Kajanojalle. Toivomme, että siellä chat-ikkunassa yksilöitte median, jota edustatte, sekä nimenne. Ja kysymyksiä on mahdollista lähettää myös tekstiviestitse tämän koko lähetyksen aikana. Siitä on toimitettu erilliset ohjeet median edustajille. Aloitetaan esityksillä. Ole hyvä. Kiitoksia Jenni, hyvät median edustajat ja muut katsojat, kuulijat. Tervetuloa myöskin minun puolestani tähän Suomen Pankin tiedotustilaisuuteen maailman ja Suomen taloudesta koronakriisissä. Me tosiaan, kuten Jenni Hellström kertoi, esittelemme Lauri Kajanojan kanssa talouden tilannekuvan. Ja tämä pohjautuu pitkälti kansainvälisen valuuttarahaston viime viikolla pidettyyn kokoukseen, virtuaaliseen kokoukseen, johon osallistuin täältä käsin, ja sen taustaksi tehtyihin aika laajoihin perusteellisiin raportteihin. Tämän lisäksi tietysti eurojärjestelmän ja EKP:n ekonomistien, Euroopan keskuspankin ekonomistien työhön ja Suomen Pankin asiantuntijoiden ekonomistien omaan työhön. Tämä koronaepidemiahan on saattanut kansalaiset ja päättäjät uudenlaisen tilanteen eteen. Kun virus tarttuu ihmisestä toiseen ja kun epidemian talousvaikutukset leviävät nopeasti yritysten, kotitalouksien ja eri maiden välillä, me olemme normaaliakin enemmän riippuvaisia toistemme toiminnasta. Ensisijaista onkin pitää huolta ihmisten terveydestä ja turvallisuudesta. Ratkaisuja tehtäessä on otettava huomioon yhtä aikaa sekä epidemian leviäminen, terveydenhuollon toimintakyky että talouden ja työllisyyden kehitys. Ne ovat kaikki kytköksissä toisiinsa. Siksi tarvitaan eri alojen asiantuntemusta, jonka pohjalta vastuulliset päätöksentekijät joutuvat oikeastaan jatkuvasti tekemään vaikeita yhteiskuntapoliittisia valintoja. Suomen Pankissa on tässä tämän kuluneen alkuvuoden ja alkukevään aikana tarkasteltu koronaepidemian vaikutuksia talouteen sekä kriisiin parhaiten vastaavaa raha- ja talouspolitiikkaa. Ja tänään me julkaisemme artikkeleita näistä selvityksistä, jotka hyödyntävät erilaisia näkökulmia. Tässä on kooste näistä artikkeleista. Tämän kokonaisuuden on valmistellut Suomen Pankin makrotalouden kriisiryhmä, jonka taannoin perustimme tämän koronakriisin iskettyä. Tätä kriisiryhmää, makrotalouden kriisiryhmää, vetää johtokunnan neuvonantaja, valtiotieteen tohtori Lauri Kajanoja. Tämä ET, eli euro ja talous, on hyvin tuhti tietopaketti, joka toivottavasti löytää kiinnostuneita lukijoita. Kiitänkin Lauria tämän työn vetovastuusta ja
Kiitän samalla myöskin kaikkia kirjoittajia hyvästä arvokkaasta työstä. Tässä on siis artikkeleita maailmantalouden äkkipysähdyksestä, on Euroopan keskuspolitiikan, rahapolitiikan toimista, on Suomen Pankin toiminnasta yritystodistusmarkkinoilla, on talouspolitiikan toimista eri maissa, yritysten maksuvaikeuksien arvioinnista yritysaineistolla, epävarmuuden vaikutuksesta talouden taantumaan. Ja lisäksi kiinnitän huomiota siihen, että viime viikkoina on julkaistu Suomen hallituksen kehysriihtä silmällä pitäen skenaarioita Suomen talouden kehityksestä lähivuosina 7. päivä huhtikuuta, eli parisen viikkoa sitten. Ja tämän lisäksi on myöskin yksi aika merkittävä englanninkielinen selvitys tehty osana tätä kokonaisuutta. Miltä näyttää maailmantalouden näkymä tällä hetkellä? Koronavirus on sumentanut kansainvälisen talouden näkymiä oikeastaan poikkeuksellisella tavalla, ja epävarmuus talouden tulevasta kehityksestä on kasvanut historiallisen suureksi. Tässä kuviossa esitetään epävarmuusindikaattori, joka pohjautuu sekä osakkeiden hintoihin niin sanotun VIX-indeksin kautta, että maailmanlaajuista talouspoliittista epävarmuutta kuvaavaan tekstianalyysiin, joka on nykyisin aika yleinen tapa arvioida tätä epävarmuutta. Ja epävarmuuden lisääntymiseen liittyy usein talousnäkymien heikkeneminen, ja tätä voidaan tarkastella tilastollisilla malleilla. Näin on tehty tänään julkaistavassa artikkelissa, joka on osa tätä kokonaisuutta, ja sen mukaan nyt koettu epävarmuuden kasvu voi supistaa Suomen bruttokansantuotetta yli 5% verran, mikä on melko pitkälti samankaltainen tulema kuin mitä Suomen Pankin muilla tavoin lasketuissa skenaarioissa on saatu. Eli tämä kuvaa sitä, että tämän koronaepidemian aiheuttama epävarmuus maailmantaloudessa on jopa korkeampi kuin finanssikriisin laukaissut Lehman Brothersin konkurssi syyskuussa 2008, puhumattakaan sitten eurokriisin kärjistymisestä, joka jää vielä senkin taakse. Maailmantalouden tuotanto näyttää supistuvan vähintään yhtä paljon kuin finanssikriisissä ja myöskin äkillisemmin. Eli tämä pandemia on aiheuttanut maailmanlaajuisen talouskriisin, joka vastaa mittaluokaltaan vähintään globaalia finanssikriisiä, mutta on äkillisempi ja lasku on vieläkin jyrkempi, niin kuin tästä kuvasta näkyy. Kansainvälisen valuuttarahaston IMF:n ennusteen mukaan maailmantalous supistuu tänä vuonna noin 3%. Eli enemmän kuin finanssikriisin yhteydessä. Se näkyy tuossa tuolla harmaalla käyrällä, toivottavasti näkyy. IMF:n ennusteessa oletetaan eristystoimien, rajoitustoimien kestävän pääosin vain muutaman kuukauden ajan, ja maailmantalouden asteittaisen elpymisen käynnistyvän tämän vuoden toisella puoliskolla. Vertailun vuoksi ehkä voi todeta, että olen yleensä pitänyt maailmantalouden normikasvuna, suhteellisen hyvänä normikasvuna, noin 4% kasvua, joka on sanotaanko hyvä, mutta ei loistava kasvutahti. Jos nyt maailmantalous supistuu 3%, se tarkoittaa noin 7% pudotusta tähän normikasvuun, mikä on aika melkoinen pudotus. Tulevaa kehitystä voidaan kuvata erilaisten skenaarioiden avulla. Erityisesti kaksi tekijää vaikuttavat siihen, mikä skenaario toteutuu. Nämä ovat viruksen nujertamisen ajankohta ja toisaalta harjoitettava talouspolitiikka. IMF esittää perusennusteensa lisäksi myöskin synkempiä skenaarioita,
Jos oletetaan, että pandemia ei väisty vielä tämän vuoden jälkipuoliskolla, ja jos myös rahoitusolot kiristyvät ennakoitua voimakkaammin, maailman bruttokansantuote voisi tänä vuonna supistua jopa 6%. IMF esittää myös skenaarioita, joissa talouskehitys jää hyvin vaimeaksi myös ensi vuonna, jos pandemia uusiutuu silloin. Tässä on sama lukujen muodossa, eli perusennusteessaan IMF odottaa euroalueelle syvää taantumaa, syvempää kuin Yhdysvaltoihin ja Japaniin, euroalueelle kaikkiaan -7.5% taantumaa. Tätä suurta supistumista selittäisi epidemian voimakkuus euroalueella ja myös talouden rakenteet. Eteläisen Euroopan synkät ennusteet johtuvat osin turismin merkityksestä noissa maissa ja toisaalta pienten ja keskisuurten yritysten suuresta osuudesta eteläisessä Euroopassa. Näistä muista luvuista koskien kehittyviä nousevia talouksia, kuten Kiinaa ja Intiaa, voisi päätellä, että tämä nykyinen päällä oleva talouskriisi on, niin kuin totesin, maailmanlaajuinen ja symmetrinen. Se on symmetrisempi kuin vuosien 2008-2009 kansainvälinen finanssikriisi, joka oli ennen muuta kehittyneiden maiden, varsinkin Yhdysvaltain ja Euroopan ja Japanin kriisi, kun taas tuolloin kehittyvät nousevat taloudet pääosin jatkoivat edelleenkin kasvuaan taloudessa. Koronakriisi näyttää sen sijaan iskevän myös sekä kehittyneisiin maihin että kehittyviin nouseviin talouksiin, samoin kuin kehitysmaihin, myös köyhimpiin kehitysmaihin. Monet nousevat taloudet ovat ongelmissa paitsi pandemian suorien talousvaikutusten, myös raaka-aineiden hintojen ja alenemisen ja pääomien ulosvirtauksen johdosta. Yli puolet kansainvälisen valuuttarahaston jäsenistä on hakenut rahastolta jonkin tyyppistä apua, joko valmiusluottoa tai suoranaista hätärahoitusta. Kaikkien hakemusten määrä on tällä hetkellä 102, eli jopa 102 jäsenmaata kaikkiaan 189 jäsenmaasta on hakenut IMF:ltä hätärahoitusta. Tätä ei ole tapahtunut koskaan aikaisemmin, ei edes finanssikriisin yhteydessä. Tietyssä mielessä, jos katsotaan talousvaikutuksia, tässä onkin kyse tämän kriisin neljännestä aallosta nyt tällä hetkellä, eli jos ensimmäinen aalto oli Kiinan kohtaamat talousvaikeudet ja äkkipysäys tämän vuoden ensimmäisellä neljänneksellä. Toinen aalto Euroopassa on tällä hetkellä käynnissä. Yhdysvallat on tullut hieman perässä, mutta on tällä hetkellä kolmantena aaltona. Niin tämä kehittyvien ja kehitysmaiden kriisi on neljäs aalto tätä koronakriisiä taloudellisessa mielessä. Nousevien talouksien, varsinkin joidenkin nousevien talouksien tilannetta vaikeuttaa tällä hetkellä erittäin voimakas pääomien ulosvirtaus, portfoliosijoitusten ulosvirtaus. Tämä vaikeuttaa varsinkin sellaisten maiden tilannetta, joilla on merkittävä vaihtotaseen alijäämä tai paljon erääntyviä lainoja, joita pitää rahoittaa markkinoilta. Muun muassa Euroopan lähimaastossa Turkki merkittävänä taloutena kuuluu tähän joukkoon, vastaavasti maailmantaloudessa Indonesia, joka on yksi maailman suurimpia talouksia, kuuluu tähän ryhmään, samoin kuin useat Etelä-Amerikan maat. Näitä ja muitakin maita koskevien riskien kasvaessa kasvavat myös rahoitussektorien riskit vauraamissa maissa. Jos pandemia pitkittyy,
nousevissa talouksissa sekä julkiset taloudet että yritykset ovat suurissa ongelmissa. Ja tämä voi vaikuttaa sitten myöskin kansainvälisen valuuttarahaston saamiin tukipyyntöihin. Tähän mennessä IMF:n oman arvion mukaan erilaiset rahoituspaketit voivat nousta noin 100 miljardiin dollariin. Entä sitten Eurooppa? Mitä toimia kriisin vuoksi on Euroopan keskuspankki tehnyt rahapolitiikassa ja muutoin? Keskuspankit ympäri maailman ovat toimineet nopeasti keveiden rahoitusolojen turvaamiseksi yrityksille ja kotitalouksille. Euroopan keskuspankki on päättänyt noin kuukausi sitten, vähän yli kuukausi sitten, uudesta pandemiaan liittyvästä osto-ohjelmasta, kulkee lyhenteellä PEP, P-E-P-P, jossa ostoja tehdään tänä vuonna kaikkiaan 750 miljardin euron edestä, siis sekä valtionlainan että yrityslainojen ostoja. Ja tähän liittyen myöskin yritystodistusten ostoja on kasvatettu. Kaiken kaikkiaan eurojärjestelmä, siis Euroopan keskuspankki ja 19 euroalueen kansallista keskuspankkia, tekee nettoostoja tänä vuonna yli 1000 miljardin euron edestä. Tämä näkyy tässä kuvassa punaisella katkoviivalla ja osittain harmaalla tuolla oikeassa yläkulmassa. Euroopan keskuspankin neuvosto on valmis tekemään kaiken tarvittavan keveiden rahoitusolojen ylläpitämiseksi nyt kriisin aikana ja sen jälkeen. Me seuraamme tilanteen kehitystä jatkuvasti ja olemme tarvittaessa valmiita lisätoimiin. Samalla peräänkuulutamme jäsenvaltioilta parempaa eurooppalaista yhteistyötä ja aktiivisempia toimia talouden tukemiseksi. Tältä osin huominen Eurooppa-neuvosto on paljon vartijana. Eurokriisin pahimpinakin aikoina löydettiin ratkaisuja ja siten tie ulos kriisistä. Niin on löydettävä ja luotan siihen löydetään nytkin. Ratkaisu löytynee tällä kertaa paremminkin Euroopan unionin budjetin raameja hyödyntäen kuin uusien yhteislainojen kautta. Mitä muita toimia EKP on tehnyt sekä rahapolitiikassa että pankkivalvonnan puolella? Niistä muutama sana seuraavaksi. Eli Euroopan keskuspankki päätti keventää vakuussääntöjä kohdennetusti niin, että tämä kevennys hyödyntää erityisesti pieniä yrityksiä. Nyt pankit pystyvät rahoittamaan niiden toimintaa lainaamalla EKP:ltä rahaa negatiivisella korolla jopa 3 vuodeksi. EKP:n uusissa kohdennetuissa rahoitusoperaatioissa tarjotaan pankeille likviditeettiä jopa noin 3000 miljardin euron arvosta negatiivisella korolla, joka voi olla alimmillaan miinus 0,75%. Se on EKP:n edullisin korko kautta aikojen, kautta historian. EKP:n tavoitteena on turvata suotuisat rahoitusolot ja siten auttaa kaikkia talouden toimijoita selviytymään kriisin aiheuttaman äkkipysähdyksen ylitse. Jos nämäkään toimet eivät riitä, on EKP-neuvosto valmis tarvittaviin lisätoimiin, kuten totesin. On myöskin hyvä noterata kansainvälinen yhteistyö keskuspankkien kesken, joka toimii erittäin hyvin. Yhdysvaltain keskuspankin, Federal Reservein ja Euroopan keskuspankin sekä 4 muun keskuspankin yhteistyöllä toteutettiin dollarioperaatio maaliskuun puolivälissä tai puolivälistä lähtien, mikä tarkoittaa pysyvien swap-line eli valuutanvaihtojärjestelyjen ehtojen muuttamista suotuisammiksi, ja
Näitä dollarioperaatioita on nyt hyödynnetty pankkien toimesta jopa yli 130 miljardin dollarin edestä, mikä on varmistanut sen, että maailmantaloudessa ei tule pulaa dollarilikviditeetistä, joka on aivan ratkaiseva polttoaine maailmantalouden toiminnan kannalta. Suomen Pankin ja finanssivalvonnan osalta olemme tehneet Suomessa jo kriisin alkuvaiheessa useita toimia yritysten rahoituksen, samoin kuin kotitalouksien rahoituksen turvaamiseksi ja jatkaneet niitä. Otan tästä muutaman tärkeimmän esimerkin. Eli Suomen Pankki ostaa yritystodistuksia miljardilla eurolla Suomessa. Tämä on meillä Suomessa hyvin erityinen markkina, jossa oli vaikeuksia maaliskuun alkupuolella, maaliskuun puolivälissä, jolloin päätimme ryhtyä toimiin tuon markkinan toimivuuden varmistamiseksi. Näillä markkinoilla toimii lähinnä keskisuuria tai suuria yrityksiä, ei niinkään pieniä yrityksiä, mutta nämä yritystodistusten ostot ovat tärkeitä myöskin PK-yrityksille, koska ne helpottavat välillisesti myös pienten yritysten tilannetta vapauttamalla niille pankkien luotonantokapasiteettia, vapauttamalla limittejä, resursseja pankkien lainoituksista PK-yrityksille. Toiseksi pankkien pääomavaatimuksia on kevennetty. EKP on antanut suurelle pankeille mahdollisuuksia, omassa valvonnassa oleville suurelle pankeille mahdollisuuksia joustaa lisäpääoma- ja likviditeettivaatimuksista. Vastaavasti Suomessa finanssivalvonnan johtokunta laski pääomavaatimuksia, pääomapuskurien vaatimuksia 1%. Näiden toimien, samoin kuin pohjoismaisten valvojien tekemien toimien, yhteinen laskennallinen vaikutus luotonantoon Suomessa on 30 miljardia euroa lisäystä, mikä on tietysti hyvin merkittävä likviditeetti, lisäkapasiteetti Suomen talouteen. Osana näitä ratkaisuja EKP suositteli, samoin kuin finanssivalvonta, pankeille vuotenjaosta pidättäytymistä lokakuun alkuun, ainakin lokakuun alkuun asti. Ja kun nyt pääomavaatimuksia on helpotettu ja rahoituksen ehdot on tehty hyvin suotuisiksi, erittäin suotuisiksi, pankkien on Suomessakin lupa olettaa olevan täysillä mukana näissä kansallisissa talkoissa, kuten ne nyt näyttävät olevankin. Kaiken kaikkiaan näillä toimilla pyritään rakentamaan yrityksille ja työntekijöille sekä kotitalouksille siltaa yli kriisin vaikeimman ajan. Yritysten konkurssiaalto ja suurtyöttömyys olisivat myös talouden pidemmän aikavälin näkymien kannalta erityisen haitallisia. Ja sen takia nämä toimet ovat erityisen tärkeitä. Pidempiaikaisia vahinkoja voidaan estää ajoissa tehdyillä ja määrätietoisilla toimilla sekä kansallisin että yhteiseurooppalaisin ratkaisuin. Siirrän tässä vaiheessa puheenvuoron Lauri Kajanojalle, joka käsittelee tarkemmin Suomen talouden tilaa ja talouspolitiikan toimia. Kiitoksia. Lauri, ole hyvä. Kiitos pääjohtaja. Hyvät kuulijat, Suomi on tosiaan nyt syvässä taantumassa ja Suomen Pankin laskelmien mukaan Suomen BKT:n supistuminen tänä vuonna on 5-13% haarukassa näillä näkymin. 7. päivä huhtikuuta Suomen Pankki julkaisi 2 skenaariota Suomen tämän vuoden ja lähivuosien mahdollisesta talouskehityksestä ja yhdessä skenaariossa oletetaan, että epidemia onnistutaan tukahduttamaan nopeasti ja rajoitukset voidaan purkaa vuoden puoliväliin mennessä. Ja tässä strategiassa, tässä skenaariossa talous supistuisi 5%. Sitten toisessa skenaariossa, joka on synkempi, siinä viruksen leviämistä hidastetaan ja tällä tavalla rajoitustoimia
voidaan joutua jatkamaan pidempään, joudutaan jatkamaan tuonne alkusyksyyn asti, ja tällöin bruttokansantuote voisi tänä vuonna supistua 13%. Nyt ihan viimeisimpien tietojen valossa koskien Suomen taloutta, mitä meillä on tapahtunut, miten epidemia on edennyt, mitä kansainvälisessä taloudessa on tapahtunut, niin näyttää siltä, että tämä ensimmäinen myönteisempi skenaario näyttää ehkä ihan sellaisena vähän epätodennäköisemmältä. Näiden kahden skenaarion puoliväliin sijoittuva jonkinlainen välymuoto, sellaisen toteutuminen sen sijaan on edelleen täysin mahdollista. Yksi johtopäätös näiden skenaarioiden pohjalta on se, että mikäli terveydenhuollon voimavaroja lisäämällä tai muilla keinoin voidaan nopeuttaa epidemian saamista hallintaan ja sitten aikaistaa rajoitteiden purkamista. Tällaisilla lisäpanostuksilla olisi hyvin suuret hyödyt, paitsi terveyden, myöskin kansantalouden kannalta. Kuten pääjohtaja toi esiin, pankkien odotetaan nyt Suomessa välittämään rahoitusta sitä tarvitseville yrityksille. Mitä nyt tiedetään siitä, onko Suomessa näin tapahtunut? Yksi oleellinen tiedonpalanen on se, joka olemme saaneet erilliskyselystä Suomen Pankin, valtiovarainministeriön ja finanssivalvonnan toteuttamista erilliskyselystä, jossa on tiedustettu pankeilta niiden luotonannon kehitystä viime viikkoina. Kyselyssä pankilta on kysytty, miten pandemia on vaikuttanut yritysrahoitukseen. Kyselyyn on vastannut 8 luottolaitosta ja ensimmäinen kysely kattaa maaliskuun alkupuoliskon ja sitten myöskin maaliskuun jälkipuoliskon, verrataan näitä toisiinsa. Nyt näiden saadujen tietojen mukaan uusia yritysluottoja myönnettiin maaliskuun jälkipuoliskolla melkein kaksinkertainen määrä verrattuna maaliskuun alkupuoliskoon. Tämä viittaa siihen, että runsaasti rahoitusta nyt on virrannut pankkien kautta yrityksille. Pian saamme sitten seuraavasta vastaavasta kyselystä tietoja siitä, mitä tapahtui huhtikuun alkupuoliskolla. Tässä samassa kyselyssä pankeilta kysyttiin myös yksityiskohtaisempia tietoja niiden viimeaikaisesta yritysluototuksesta. Ja nyt pankkien vastausten mukaan yritysluotonanto kasvoi kaikissa yritysten kokoluokissa. Vastausten mukaan kriisi myöskin on iskenyt laaja-alaisesti eri toimialoihin. Finveron takauksella myönnettyjen luottojen määrä on kasvanut erityisen nopeasti ja lyhennysvapaita on haettu aktiivisesti. Pankit on ilmoittaneet kaiken kaikkiaan, että pankit eivät ole muuttaneet oleellisesti luotonmyöntikäytäntöjään, eikä lainanhoitojoustojen hinnoittelua ole kiristetty nyt tässä tilanteessa. Kun se tarkastellaan sitä, että miten taloutta on syytä tukea koronakriisissä, voidaan todeta, että näin poikkeuksellisessa kriisissä tarvitaan poikkeuksellisia politiikkatoimia. Kun monen yrityksen toiminta on nyt estynyt, niin nopeat tukitoimet konkurssien välttämiseksi ovat tarpeet. Ilman liian karkeita prosesseja, mutta pitäen toki samalla huolen siitä, että tuen myyntäminen hoidetaan asianmukaisesti, että se päätyy oikeisiin paikkoihin. Tämä ei ole helppo tehtävä. Kuinka nopeasti yritykset sitten nyt ovat joutumassa ongelmiin? Yksi vastaus löytyy tänään julkaistusta artikkelista. Se esittää Suomen Pankin laskelmia. Juuso Vanhala on tehnyt nämä laskelmat yrityskohtaisten tietojen pohjalta. Ja näiden laskelmien mukaan majoitusravitsemusalalla esimerkiksi noin joka toinen yritys on 3 kuukauden rajoitusten jälkeen semmoisessa tilanteessa, että kassa on tyhjä, ellei sitten saada uutta lisävelkaa tai tukea. Tämä kuvaa sitä tilanteen ongelmallisuutta. Ongelmallisuutta nyt niin monella toimialoilla. Varsinkin moni pieni yritys ei voi tai ei uskalla velkaantua kovin paljon, ja sen takia luotonannon ja maksulykkäysten lisäksi tässä tilanteessa tarvitaan suoraakin tukea yrityksille, ja sitähän Suomessa nyt annetaan. Nyt Suomessa käytettäviä talouden tukemisen keinoja on hyödyllistä tarkastella vertaamalla niitä muissa maissa käytettäviin keinoihin. Ja kun tällainen vertailu tehdään, sekin esitetään yhdessä näistä meidän tänään julkaisemista raporteista, nähdään, että Euroopan maiden toimenpiteissä on paljon samaa. Joskin sitten talouden erilaiset rakenteet merkitsee sitä, että myöskin erilaisia lähestymistapoja on sitten eri maissa osittain.
Kuten Suomessa, yksi keskeinen vastaus kriisiin on monissa maissa yritysten poikkeuksellinen tukeminen eri tavoin. Ja yksi keskeinen kysymys tässä on se, että kuinka suuren osan yritysluottojen riskeistä pitäisi julkisella takauksella ottaa. Saksa on yksi maa, jossa tämä osuus on eräin ehdoin jopa 100%. Ja onkin niin, että rahoituksen saaminen voi joissain tapauksissa edellyttää suurta julkista takausta, sen suurta osuutta, etenkin jos yrityksellä ei ole riittävästi vakuuksia. Toisaalta on kuitenkin lähtökohtaisesti tärkeää se, että pankeilla on myöskin itsellään vahva kiinnostus varmistaa, että luotettava yritys on elinkelpoinen, myöskin on elinkelpoinen sitä kriisin jälkeen. Työpaikkojen säilymistä ja kotitalouksia on tuettu monissa maissa. Suomessa vastaavaa tukea, vastaavaa reaktiota, ikään kuin joustoa tarjoaa sitten lomautusjärjestelmä ja lomautuksen aikainen työttömyysturva. Tällainen järjestelmä on tärkeä ja onkin niin, että jotta kysynnän elpyminen voisi aikanaan kasvattaa tuotantoa ja työllisyyttä, on tärkeää, että yritykset ovat voineet pitää kiinni osaavasta työvoimasta. Se mahdollistaa yritystoiminnan kehittämisen ja laajentamisen. Kun sitten ajatellaan työehtoja, niin monessa maassahan työehdot joustavat kriiseissä enemmän kuin Suomessa, nopeammin kuin Suomessa. Tämä tukee työllisyyttä. On tärkeää, että Suomessa ei käy ihan niin kuin kävi finanssikriisin alussa. Silloin työn hinta Suomessa nousi suhteessa yritysten palkanmaksuvaraan ja poikkeuksellisen paljon. Ja tämä vaikutti sitten negatiivisesti työllisyyskehitykseen, etenkin vientialoille. Kun katsotaan sitä talouden ison kuvan näkökulmasta, miten julkisen vallan on ylipäänsä syytä tukea taloutta, tarvitaan erilaisia painopisteitä tässä tuessa kriisin eri vaiheissa. Silloin kun tiukat rajoitukset on voimassa, kuten nyt, silloin luotonanto ja suorat tuet, niillä on keskeinen rooli, keskeinen merkitys varsinkin yrityksille Suomen tapauksessa. Sitten heti rajoitusten poistamisen jälkeen myöskin kokonaiskysyntää tukeva julkisen vallan elvytys on sitten tehokkaampaa. Nyt on niin, että kokonaiskysynnän tukeminen finanssipoliittisella elvytyksellä, se ei auta ravintolaa esimerkiksi silloin, kun ravintola ei vielä saa olla auki, mutta se auttaa sitä silloin siinä vaiheessa sitten, kun ravintola saa jo olla auki ja kun asiakkaat ovat vielä varovaisia ja velkaantuneet. Julkisesta velasta voi todeta sen, että kriisin aikana julkisen velan kasvu on välttämätöntä terveystilanteen ratkaisemiseksi ja talouden tukemiseksi. Kuitenkin sitten, jos ajatellaan tilannetta kriisin jälkeen, niin silloin on edessä aiempaa suurempi tarve vahvistaa julkisen talouden kestävyyttä, koska velka on kasvanut ja näkymät saattavat olla vielä heikot. Entistä kipeämmin tarvitaan silloin työllisyysasteen nostamista rakenteellisilla uudistuksilla ja menojen kasvua jarruttavaa sote-uudistusta ja muita keinoja. Kun sitten vielä katsotaan ajassa eteenpäin siihen vaiheeseen, kun kriisistä ollaan toipumassa, yksi aivan keskeinen asia on työllisyyden kehitys. Työllisyys onkin syytä saada nopeasti kasvuun rajoitusten purkamisen jälkeen, jotta siinä vaiheessa kysynnän elpyminen kasvattaa tuotantoa ja työllisyyttä, niin yrityksillä pitää olla hyvät mahdollisuudet laajentaa toimintaansa. Ja yksi edellytys tällöin on se, että työmarkkinat toimivat hyvin niin, että mahdollistavat tämän toiminnan laajentamisen ja lisäksi myöskin välttämättömät toimeentuloa tukevat ratkaisut tehdään niin, että sieltä on kannustavasti, että ne tukevat työllisyyskehityksen elpymistä. Aikanaan sitten akuutin kriisin jälkeen talous on toki uudessa tilanteessa. On monia uusia haasteita, mutta myöskin moni vanha huolenaihe on edelleen ajankohtainen. Siinä vaiheessa, kun sitten julkista taloutta tuetaan julkisin varoin, niin etusija on syytä antaa sellaisille hankkeille, jotka tukevat kestävyyttä ja jotka kasvattaa talouden tuotantomahdollisuuksia. Investoinnit ilmastonmuutokseen, sen hillintään ovat yhä tarpeen. Tarpeen on myös panostaminen koulutukseen, tutkimus- ja tuotekehitystoiminnan edellytyksiin ja syrjäytymisen torjumiseen. Kiitos minun puolestani mielenkiinnosta ja nyt pääjohtaja Rehn jatkaa vielä loppuhuomiolla. Kiitoksia.
Kiitoksia Lauri tästä katsauksesta Suomen talouden tilaan ja talouspolitiikan vaihtoehtoihin. Yhteenvetona, ennen kuin mennään kysymyksiin, niin totean, että nyt on tärkeää toimia yhdessä meillä ja muualla. Euroopassa pandemia on kaikkien yhteinen ongelma, kaikkien maiden, kaikkien ihmisten yhteinen ongelma. Sen aiheuttamat vaikeudet eivät johdu minkään yksittäisen maan holtittomasta taloudenhoidosta, ja sen takia vaikeimpaan asemaan joutuneiden jäsenmaiden tukeminen on tarpeen. Suomenkin kannattaa edistää aktiivisesti ja rakentavasti sellaista yhteistä eurooppalaista ratkaisua, jolla rakennetaan siltaa EU-maiden välille, jolla rakennetaan yhteistä Eurooppaa. Yhteinen eurooppalainen finanssipoliittinen elvytysohjelma on vahvasti myös Suomen oma etu, koska me olemme hyvin riippuvaisia koko Euroopan talouden kehityksestä. Euroopan keskuspankki tekee rahapolitiikassaan oman osuutensa kotitalouksien ja yritysten selviytymiseksi yli vaikean ajan. Keskinäisen riippuvuuden merkitys on nyt suuri sekä ihmisten jokapäiväisessä vuorovaikutuksessa että talouden toiminnassa, myös kansainvälisesti. Jotta me selviämme tästä kriisistä mahdollisimman pienin menetyksin, meidän tulee päätöksissämme ottaa toiset huomioon ja tukea toisiamme. Me suomalaiset olemme yhdessä selvinneet pahimmistakin paikoista. Luotan siihen, että pakon sanelemasta fyysisestä etäisyydestä huolimatta me kykenemme nytkin sellaiseen kansalliseen ja kansainväliseen keskinäiseen yhteistyöhön, jota tämän kriisin selättäminen ja sen vaurioiden oikeudenmukainen lievittäminen vaatii. Kiitoksia. Lopetan osaltani tähän ja siirrän moderaattorin vastuun kapellimestari Jennille. Ole hyvä. Kiitos. Mennään toimittajien kysymyksiin. Täällä olisi aluksi Henry Fors, Nyhetsbyroon SPT. Kuinka paljon Suomen Pankki on ostanut yritystodistuksia koronakriisin aikana? Suomen Pankki on ostanut 36 yhtiön yritystodistuksia. Minkä kokoisia nämä yksittäiset ostot on olleet ja mitä riskejä ja tuottoja näihin ostoihin liittyy Suomen Pankin kannalta? Kiitoksia tästä kysymyksestä. Suomen Pankki tosiaan päätti maaliskuun ensimmäisellä puoliskolla ryhtyä tekemään yritystodistusten ostoja johtuen siitä, että tämä Suomessa aika tärkeä markkina oli juntturassa siinä vaiheessa, ja katsoimme, että voimme interventiolla avata noita lukkoja ja saada tämän tärkeän markkinan toimimaan, joka tosiaan vapauttaa sitten resursseja ja lainanantokapasiteettia pankeista pienempien yritysten käyttöön. Ja sen myötä päätimme viikonloppuna 15.3. käynnistää 500 miljoonan euron ostot. Kun tuo katto alkoi tulla aika nopeasti täyteen, niin aika pian sen jälkeen nostimme tuon maksimisumman 1000 miljoonaan euroon, eli miljardiin euroon. Ja siitä pääosa on käytetty. Ja näiden ostojen, kun kysymys oli myös siitä, että minkä kokoisia ostoja on tehty, niin nämä ostot ovat olleet tyypillisesti noin 10 miljoonan luokkaa ja jonkin verran vaihdellen. Ja näiden ostojen lähtökohta on ollut se, että me ostamme sekä luokiteltuja että luokittelemattomia, mutta meidän oman sijoituspolitiikkamme kriteerit täyttäviä yrityksiä. Tällä hetkellä tuo markkina toimii hyvin ja tuo päätös on täyttänyt tehtävänsä. Totta kai seuraamme koko ajan myöskin tämän tärkeän markkinan, siis yritystodistusmarkkinan kehittymistä. Sitten oli Pekka Mauno, Lännen Media. Miten suhtaudutte erilaisiin EU-maiden tai euromaiden yhteisvastuun malleihin?
Miten eniten koronapandemian vaurioittamia kansantalouksia, kuten Italian ja Espanjan talouksia, pitäisi tukea? Tämä kriisihän on paitsi talouskriisi, niin tämä on ennen kaikkea terveyskriisi, joka on yhteinen koko Euroopalle. Tämä on symmetrinen, eli koskee koko Eurooppaa. Ja niin kuin totesin äsken, niin se ei johdu mistään minkään yksittäisen jäsenvaltion huonosta taloudenpidosta, vaan ulkoisista tekijöistä, eli tästä erittäin ikävästä leviävästä koronaviruksesta. Tässä tilanteessa kuitenkin myöskin Euroopan tulevaisuus poliittisena yhteisönä on vaakalaudalla. Kyse ei ole vain taloudesta, vaan kyse on myöskin Euroopan yhtenäisyydestä, siitä, miten se kykenee tähän kriisiin vastaamaan yhdessä. Tällaisessa kriisissä sitä erityisesti tarvitaan, kukaan ei pärjää yksin. Ja niin kuin totesin avauspuheenvuorossani, eurokriisinkin pahimpina aikoina löydettiin ratkaisuja, joilla löydettiin tie eteenpäin ja päästiin kriisistä ulos parempiin aikoihin. Niin on löydettävä nytkin ja uskon, että myöskin näin tapahtuu. Nyt ratkaisu löytynee paremminkin Euroopan unionin budjetin tai rahoituskehyksen raamien sisältä kuin uusien yhteislainojen kautta. Eli kun nyt tarvitaan tukea pahimmin kärsineiden maiden vaikeuksiin koskien sekä terveydellisiä vaikeuksia että nopeasti nousevaa työttömyyttä, on mielestäni hyvä tukeutua Euroopan unionin budjetin raameihin, joissa, jos katsotaan koko rahoituskehystä, niin siellä on tilaa käyttää tätä budjetin raamia hyödyksi ja sitä kautta rakentaa tällaista tilapäistä koronakriisiä varten tarkoitettua rahastoa. Käsittääkseni tällaisia keskusteluja tällä hetkellä käydään euroryhmän valmistelukoneiston piirissä ja toivon, että huomenna päästäisiin sellaiseen ratkaisuun, joka on sekä mittaluokaltaan että toteutustavaltaan sellainen, joka edesauttaa tämän koronakriisin ratkaisua ja myöskin ylläpitää Euroopan yhtenäisyyttä. Sitten on Kati Pohjanpalo, Bloomberg News. Voitteko vahvistaa, että EKP-neuvosto kokoustaa tänä iltana? Onko odotettavissa, että neuvosto sopii vakuusehtojen lisähelpotuksesta ja alkaa hyväksyä vakuudeksi myös alemman luottoluokituksen velkaa, mukaan lukien valtion velkaa? Ja teknisenä kysymyksenä liittyen pääjohtajan esityskalvoon, siellä on maininta, että näihin vakuusehtoihin liittyen toimia luottoluokitusten laskua vastaan selvitetään. Miten pitkälle tämä työ on edennyt? Kiitoksia kysymyksestä, joka on erittäin tärkeä ja kattava, mutta myöskin yksityiskohdissa on hyvin tekninen, joka ei välttämättä ihan jokaiselle katsojalle tai kuulijalle aukea ymmärrettävästi sinänsä. Koskien tätä vakuuskehikkoa, siihen liittyvää valmistelua, niin en kommentoi kokousagendoja, EKP-neuvoston kokousagendoja, enkä myöskään aikatauluja. Itse asiassa ehkä hyvä tuoda tässä myöskin laajempi yleinen piirre esiin, että tämän kriisin aikana eurojärjestelmä, eli siis Euroopan keskuspankki sekä 19 kansallista, euroalueen kansallista keskuspankkia, jotka sitten muodostavat eurojärjestelmän, joka taas, jonka korkein päätöksentekoelin on neuvosto, Euroopan keskuspankin neuvosto, jonka jäsen olen Suomen Pankin edustajana. Tämän lisäksi keskeiset komiteat, kuten rahapolitiikkakomitea, markkinaoperaatiokomitea, riskienhallintakomitea ja oikeudellinen komitea, tämä eurojärjestelmä ja sen neuvosto- ja komiteatyö on käytännössä oikeastaan koko ajan jatkuvassa video- ja puhelinkonferenssissa. Aina joku komitea tai neuvosto kokoontuu ja aina tarvittaessa saadaan hyvin nopealla varoitusajalla tämä ryhmä koolle. Ja
sitten tarvittaessa tehdään myöskin päätöksiä valmistelusta. Tätä vakuuskehikkoa työstetään eurojärjestelmässä. Me teemme päätökset heti, kun analyysi valmistuu. En ennakoi päätösten sisältöä. Otetaan seuraava kysymys. Sitten olisi Anne Kauranen Reutersilta. Englanniksi pyydetään kommenttia vähän saman asian tiimoilta. Could the European Central Bank start accepting junk-rated bonds as collateral? And if not, what kind of impact would a downgrade of Italy to junk have on the transmission of the ECB monetary policy? This is a slightly loaded question, but certainly a very important, pertinent question to which I responded already in Finnish, and I try to be consistent as regards my answer. First of all, it is not customary that we comment meeting agendas or timetables, and I might add that the euro system, which is composed of the European Central Bank, its governing council, and especially the key committees, Monetary Policy Committee, Market Operations Committee, the Risk Management Committee, and the Legal Affairs Committee. This system of the council and committees is in fact in a constant video or teleconference and can be convened with a very short notice as necessary when it is needed. And we are now working on the collateral framework, and we are working on this collateral framework within this euro system, within the system I described in the committees and at some point in the governing council. We will take the necessary decisions once the analysis is ready and once the time is ripe to convene. I won't prejudge the content of the decisions. And what I said in my introductory remarks in Finnish is certainly valid, that the European Central Bank and the euro system is doing its part, and it's doing everything that is needed in order to ensure that businesses and households in Europe can survive this crisis, can get over the troubled times, and we are building a bridge over these troubled times. And the euro system and the European Central Bank is ready to act as necessary in order to maintain conducive financial conditions to overcome this common crisis, which is indeed common for the whole of Europe. I might also add that I find it essential that the European Council tomorrow would come up with a convincing package in order to mitigate the effects, economic effects of the crisis, especially for the weakest countries in the current context, a sufficient decision in terms of both size and method. Thank you. Let's take the next question. Sitten oli Henri Forssilla jatkokysymys. Miltä hallituksen päättämät yritystukitoimet näyttävät Suomen Pankin näkökulmasta? Kuinka järkevää oli esimerkiksi jakaa rahaa Business Finlandin kautta, kun Business Finlandin tehtävänä on tukea kehitystyötä eikä ratkaista akuutteja likviditeettiongelmia? Nämä ovat aina vaikeita yhteiskunta- ja talouspoliittisia valintoja. Ja kun kriisi iskee täysille päälle, niin päätöksiä on ensinnäkin tehtävä nopeasti, mihin on kyetty. Ja on käytettävä sellaisia välineitä, joita on käytettävissä. Ja Suomen tapauksessa Business Finland, samoin kuin tietysti ELY-keskukset ja kunnat ja toisaalta sitten takausten puolella Finvera, ovat näitä
välineitä, joita on hallituksella ja hallinnolla käytettävissä. Eli meillähän se, mitä äsken kerroin Suomen Pankin toimesta, niin nämä kuuluvat Suomen Pankin ja Finanssivalvonnan toimesta, niin ne kuuluvat Suomen Pankin ja Finanssivalvonnan tehtäväkenttään. Viittaa muun muassa tähän yritystodistusmarkkinaan, jossa olemme toimineet aktiivisesti, ja viittaan pääomavaatimusten keventämiseen, jossa FIVA ja toisaalta EKP ovat tehneet päätöksiä, mitkä ovat mahdollistaneet luotonannon laajentamista pienemmille yrityksille. Mutta sen sijaan suorat tuet ja takaukset kuuluvat valtioneuvoston toimivaltaan, ja nykyisissä poikkeuksellisissa oloissa on mielestäni perusteltuja myös toimet, joilla yritysten rahoitusta tuetaan laajasti julkisen vallan takauksin, samoin kuin yritykselle maksettavat suorat tuet. Kannattaa miettiä, mikä olisi tilanne ilman näitä toimia. Ilman näitä toimia olisi käsillä hyvin suuri määrä sellaisten yritysten konkursseja, joiden on syytä odottaa olevan kriisin akuutin vaiheen jälkeen kannattavia ja elinkelpoisia. Ja oleellista on saada tuki perille sitä tarvitseville yrityksille riittävän nopeasti ja sujuvasti. Tämä ei ole helppo, mutta kylläkin välttämätön tehtävä, jos haluamme säilyttää toimivan yrityskentän tämän kriisin ylitse ja haluamme huolehtia siitä, että meitä ei kohtaa konkurssiaalto eikä suurtyöttömyys. En kommentoi yksittäisiä ratkaisuja, se ei ole minun tehtäväni, mutta totean vain sen, että toivon, että tätä koko suorien tukien ja takausten järjestelmää, jota on tosiaan toteutettu Finnveran ja Business Finlandin ja muiden toimijoiden kautta, ei lähdettäisi tuomitsemaan yksittäisten tapausten nojalla, koska varmasti valtaosa yrityksistä on aivan tarpeessa, tällaisen likviditeettituen tarpeessa, ja siinä mielessä tämän tyyppinen tuki on kyllä ollut perusteltua. Ja eikä sen voi vielä todeta, että on varmasti hyvä, että työ- ja elinkeinoministeriö ja elinkeinoministeri Mika Lintilä on käynnistänyt selvityksen näistä toimista, mutta samalla toivon ja luotan siihen, että lapsi ei mene pesuveden mukana. Tarkoitan sitä, että tosiaan valtaosa näistä kuitenkin kaiketi kohdistuu sellaisiin yrityksiin, jotka tarvitsevat tässä tilanteessa suoraa tukea tai takausta, ja siinä mielessä on tärkeää ylläpitää tällaista mahdollisuutta, jotta pääsemme tästä kriisistä niin pienin vaurion kuin mahdollista. Kyse on suomalaisten ihmisten työpaikoista, ja sitä kautta yritykset ovat keskeisessä asemassa. Sitten oli viimeinen kysymys vielä Kati Pohjanpalolta. Miten estetään Italian kriisiytyminen, jos sen velan luottoluokitus laskee ja sitä kautta se putoaa EKP:n osto-ohjelmien kriteerien ulkopuolelle? Tässä oli jo kaksi aika voimakasta spekulatiivista ehtoa tässä kysymyksessä. Ymmärrän kysymyksen tietysti, mutta en halua lähteä tässä spekuloimaan näillä vaihtoehdoilla. Totean vain sen, että Euroopan keskuspankin neuvosto on koko ajan valmis toimimaan, jos rahapolitiikan välittyminen kärsii, jos rahapolitiikan välittyminen heikkenee euroalueella, ja Euroopan keskuspankin neuvosto on valmis toimimaan sen eteen, että me ylläpidämme kevyitä rahoitusoloja, joka tällä hetkellä tukee meidän hintavakaustavoitteemme saavuttamista. Niin kuin on nähty, EKP on toiminut nopeasti ja isolla mittakaavalla, ja olemme tarvittaessa jatkossa myös näin valmis toimimaan, jotta ylläpidämme euroalueen yhtenäisyyttä ja yrityksille ja kotitalouksille kevyitä rahoitusoloja. Teemme kaikkemme, jotta euroalue pääsee tästä kriisistä ylitse niin pienin vaurion kuin mahdollista, ja toivomme, että kaikki muut toimijat, kuten jäsenvaltiot, tekevät samalla tavalla.
Tämä olikin ehkä sen verran voi vielä todeta, että tämä olikin viimeinen kommenttini rahapolitiikkaan liittyen ennen ensi viikolla pidettävää Euroopan keskuspankin neuvoston kokousta. Kerron tämän ihan sen takia, noin ihan, jos salitaan kansalaiskasvatuksellisessa mielessä, olen kansankynttilän poika, eli äitini oli opettaja, joten saan tämän tehdä tässä. Eli meillä on Euroopan keskuspankin neuvoston jäsenillä on aina 7 päivän hiljainen jakso, jolloin emme julkisuudessa kommentoi rahapolitiikkaa. 7 päivän hiljainen jakso ennen EKP:n neuvoston rahapoliittista kokousta. Seuraava kokous pidetään ensi viikon keskiviikkona ja torstaina 89. päivä ja 30. päivä, eli varsinainen kokous vappuaattona. Ja keskiviikkona työ käynnistyy seminaarilla, jossa käydään kokonaiskuva läpi Euroopan ja maailmantaloudesta, ja torstaina tehdään sitten rahapoliittisia päätöksiä, jonka jälkeen pääjohtaja Christine Lagarde tiedottaa näistä EKP:n neuvoston päätöksistä. Osaltani kommentoin seuraavan kerran rahapolitiikkaa vappuaaton aamusta lähtien tarvittaessa. Kiitoksia ja toivotan kaikille terveyttä ja pitkää pinnaa näissä kriisioloissa. Kiitoksia.